Mulla on pienimuotoinen ongelma Intissä, kun meillä on vapaa-aikaa tai kun mä tuun viikonloppulomille, niin aina se loman jälkeen on sellainen fiilis, ettei ole saanut mitään aikaiseksi. Se aika on vähän sellaista tasasta, harmaata massaa ja tähän mä haluan saada muutoksen. Jos mä teen duunia, niin mä oikeesti keskityn siihen kaikilla mun aisteilla. Mä teen duunia. Ja jos mä lepään, niin mä haluan lepää aktiivisesti. Se on sit tietoisuustaitoja. Ja tähän mä aion tehdä nyt muutoksen. Miksi pitää oppia keskittyä? Mitä hyötyy siitä? Jotkut ei varmaan näe ongelmaa siinä, että kun tuutte koulupäivän, metsäpäivän jälkeen himaa ja otatte sen kännykän käteen ja tulee ilmoituksia ja tykkäilette ja jaatte postauksia ja se aika vaan kuluu. Mutta te tiedätte sen tunteen, kun olette tehnyt hyvän treeni ja dopamiini vapautuu kehoon ja teillä on ihan huikea, mahtava fiilis, niin sama pätee myös tähän someen. Eli kun te jaatte, tykkäilette asioista, niin aivot palkitsee teitä. Ja ei tässä se ongelma oo, mutta kun sitä miettii, niin kun te keskitytte koko aika lyhyempiä ja lyhyempiä aikoja, niin myös teidän aivot vähän niin kuin turtuu siinä. Ne heikkenee. Yhtäkkiä te ette pystykään keskittyä mihinkään juttuun pidemmäksi aikaa ja teidän aivot vaurioituu. Nyt mentiin aika pitkälle tässä skenaariossa, mutta sitä suuremmalla syyllä pitää oppia keskittymään hyvin. Seuraavaksi ajatuksia, miten me päästään niihin muutoksiin, mitä me halutaan, miten me keskityttäis paremmin. Päämäärä. Mitä sä haluat, miksi sä haluat? Visualisoi se, päätä se. Jos sä haluat jonnekin kouluun sisään, niin mieti, miltä se tuntuu, kun sä saat sen sähköpostin, että sut on otettu sinne kouluun vastaan. Mieti, miltä tuntuu kävellä sen koulun käytävillä, sen koulun verkkareissa. Haluatko sä oikeesti sitä? Jos haluat, niin tee siitä ajatuksesta niin mukaansa tempaava, että kun sä heräät aamulla, avaat silmät, niin sä tiedät tasan tarkkaan, mitä valintoja sun pitää tehdä sen päivän aikana. Sama jos sä haluat tulla parempaa kuntoon, niin mieti mitä se tuo sulle, sun lähipiirille. Susta tulee energisempi. Mieti kun sä oot energinen, sä saat tehdä uusia temppuja tai uusia kikkoja, jaksat paremmin. Visualisoin nää. Tää sama temppu pätee johonkin pienempiin juttuihin. Mitä sun pitää saada just tänään aikaiseksi, seuraavan tunnin päästä aikaiseksi? Ota pikku hetki, mieti miltä tuntuu kun sä oot saanut sen esseen tehtyä ja sä oot vapaa sen jälkeen. Sä saat tehdä loppupäivän mitä sä haluut, mutta sä tiedät että sun pitää saada se aikaiseksi. Mieti mitä sun pitää saada aikaiseksi ja sit lähde kulkee sitä kohti. Keskittyminen. Me ollaan kaikki oltu kokeissa, monet on kirjoittanut ylppäreissä. Miettikää tilanne, missä teillä on 45 minuuttia aikaa ja 2 esseet kirjoittamatta. Mitä te teette silloin? Te ette tunne janoa, teillä ei ole nälkä. Te vaan keskitytte siihen, että saatte parhaan mahdollisen esseen aikaiseksi. Miettikää, kun te valmistaudutte näihin kokeisiin. Ootteko te koskaan samassa fiiliksessä? Harvoin, koska se vaatii hirveästi voimia, hirveästi tietoisuustaitoja. Mutta seuraan kerran, kun luette kokeeseen, niin kuvitelkaa se tilanne, että teillä on 45 minuuttia aikaa tehdä se koe ja sitten keskittykää vaan siihen yhteen juttuun. Olkaa parhaimmillanne, oppikaa. Sama pätee urheiluun. Parhaimpi on ne, jotka pystyy joka päivä, joka treeneissä suorittaa sen parhaan suorituksen, keskittyä siihen 120%. Oltiin eilen kattoo HIFK Honka liigakarsintaa. Onnittelut Iltsu Maski ja kumppanit noususta. Ja siellä pelasi avauksessa HIFKillä sellainen kundi kuin Tommi Jyry. Ja pari vuotta sitten, kun voitettiin Brennön kanssa suomenruotsalaisten koulujen fudismestaruuskisat, niin Jyri oli messissä siinä ja jo silloin siitä huoku, että oli kyseessä
treeni, mikä tahansa peli, niin se on siellä kentällä ja keskittyy niin hyvin kuin on mahdollista. Ja vaikka silloin oli kyseessä vähän isommat pelit kuin toi eilinen. No ei. Oo parhaimmillas ja tee parhaas, mitä ikinä sit teetkin. Se on sun vastuu, velvollisuus. Ei vaan omaks parhaaks, vaan lähipiiri ja yhteiskunnan parhaaks tehdä se paras mahdollinen suorittu ja keskittyy. Ja se on tosi antoisaa keskittyä täysin johonkin tiettyyn juttuun. Jos sä tapaat uuden ihmisen, niin kato silmiin, pistä nimi mieleen, kysy kysymyksiä, oo utelias, oo kiinnostunut. Yleensä me vaan mietitään, miltä me näytetään, miten me kätellään, mitä se muu ajattelee meistä. Olit sä sitten menossa kotiin tai kaupan kassaa töissä, niin keskity siihen henkilöön ja anna sen tunteen niin kuin se olisi ainoa ihminen maailmassa. Sama pätee urheilusuorituksiin tai työhaastatteluun, esityksiin. Päätä, mikä se sun moodis, millä mielentilaa sä meet siihen. Onko sä rauhallinen, itsevarma, mikä se moodi on. Jos sä haluat olla rauhallinen, niin hengitä syvää, mieti luontoa, merta, on rauhallinen. Jos sä haluat taas olla itsevarma, niin mieti asioita, jotka nostaa sun itsevarmuutta. Sä oot hyvä, sä nostat tähän leukaa, nostat rintaa rottingille. Päätä millaisessa mielentilassa oot, keskity. Tästä lähtien mä aion keskittyä enemmän siihen, missä moodissa mun pitää olla missäkin tilanteessa. Edellisen päivänä mietin, mitä mun pitää saada aikaiseksi, mitä mä haluan tehdä. Ja sit kun se aika koittaa, niin mä keskityn siihen. Jos mulla on 1,5 tunnin vapaa-aika, mulla on vaikka 1,5 tuntia töitä, mä keskityn siihen työhön. Sit mulla on 1,5 tuntia friendien kanssa, mä oon niitten kanssa. Sit mä teen 1,5 tuntia lepään, niin mä oikeesti lepään tehokkaasti. Sit mä teen siitä projektista, mitä mä haluan saada aikaiseksi, niin mukaansa tempaava, että kun mä herään aamulla, mä tiedän, kun se vapaa-aika tulee, niin mun pitää oikeasti käyttää se niihin juttuihin, ettei siitä tule sitä harmaat massaa. Visualisoi, Jalmari, visualisoi. Ja tee säkin niin. Tärkeintä on muistaa se, että me pystytään itse hallitsemaan meidän ajatuksia. Sitä, miten me toimitaan, mikä on meidän asenne. Kyllä me tiedetään, mitä meidän pitää saada aikaiseksi, mutta se on meistä kiinni. Isoimmat konfliktit käydään täällä, isommat taistelut. Meidän pitää voittaa ne, meidän pitää järjestää ne, meidän pitää miettiä, mitä me halutaan kaikkein eniten ja tehdä oikeita valintoja. Kyllä sä tiedät, kyllä mä tiedän, meidän pitää vaan toimia. Ole parempi itsesi, ole mintis. Oliks hyvä? Mikä on cringe? Eks tiiä? Myötähän.